Tervepä terve arvoisat katsojat. Tässä mennään hieman sateisessa kelissä ja kohti Parkanoa. Eli aika monesti on suoraan ajettu sen ohitse, mutta nyt mä ajattelin katsoa tämän Parkanon vähän niin kuin tarkemmin. Tästähän ei ole kuin noin, mitä nyt uskaltaisi sanoa, 5 kilometriä varmaan matkaa. Vesisade meillä ilonamme on, kuten aina, aika useasti näissä kuvausvideoissa, mutta sillähän nyt ei voi mitään. Olisihan se aika työlästä lähteä erikseen kuvailemaan näitä videoita. Tää menee tässä ohi mennen, tulee kuvailtua, että se olisi aika kallista ajaa pitkin Suomeen ja huvikseen kuvailla. Omalla tavallaan tietysti huvikseen mä kuvailen nytkin, mutta tää on niinku tässä ajon lomassa, että tässä nyt ei ole sen suurempaa ongelmaa. Joo, vettä tulee reippaasti ja joku roska meni silmään, mikä edesauttaa aina tätä ajeluvideon suorittamista. Hiljainen on kyllä liikenne, mikä sinänsä hyvä on, mutta tuo sade kyllä ei ole hiljainen. Nopeuskamera, paljonkohan tässä oli nopeus, varmaan 80. No mulla on sitä luokkaa vauhtia, ettei tarvitse sen kummallisempia kuvioita. Omalla tavalla kiva ajaa, kun ei edessä ole ketään eikä takana ole ketään, niin voi määritellä vauhtinsa ihan semmoisesta kun huvittaa. Paitsi tietysti tässä on 70. Näitä 70 rajoituksia mä oon omalla tavalla. Ja siinä on hei, omalla tavallaan hienoa laitettu tähän sitten peltipoliisi. Ei taida kyllä olla toiminut. En tiedä. Mut joo, muuten 80 ja sitten tuon 70 pätkä ja siihen peltipoliisi. Joo. Mähän olen vähän manannut näitä 70 rajoituksia. Siinä ei ole mitään järkeä. 80 rajoitus ja sit laitetaan 60. Koska tää on vähän tämmöstä turhaa hommaa. Minun mielestä. Jaha, siellähän tulee rekka 2 pyörällä. Kilometriä Shellille, eli olemme aika lähellä ilmeisesti Parkanon sityä. Vesisade voisi kyllä nyt tauota tässä, niin no ei ruikuteta siitä, sataa sen tossa. Tossa lukee oikein Parkano. Aika paljon tossa vettä tullut tielle. On kyllä aika reipas sade. Mikäs UFO tuo Parkanossa on? Siellähän leijuu UFO tuolla taivaan päällä, vai onko se vesitorni? Nyt pitää varmaan tästä kääntyä tuonne. Lukeeko tuossa keskustaa? Eipä lue. Mutta tässähän tää on tää toinen puoli tästä Parkanosta, että kyllä mennään tästä kuitenkin. Oikein kolmoskeskus. Tässä voisi olla Parkano itäinen ja Parkano
läntinen, mutta tuo lukee keskusta, mutta käydään ensin tuossa kattoo toi ensimmäinen etappi. Just pysähdyn nyt siihen sitten. Ratikka grilli, katsotaan se on tossa. Tuolla tuo UFO roikkuu Parkanon yllä. Ratikka grilli pizzapurki. Pörähdetään tossa ja mennään sitten tonne toiselle puolelle. Lidli on tuossa oikealla. APC 1772 on bensa täällä. Tuosta oikealle halpa halli. Ja tossa on toi simpukka. Siinä on tullut joskus käytyä syömässä. Halpa halli on siinä 13 astetta lämmintä ja Veikon kone tuolla taaempana. Ja tästä mennään tähän. Joo, Parkanon hieno ratikka grill. Mikäs täällä on? Eurohamsteri, mulle ihan outo kauppa. Mutta eiköhän tästä samaa Tokmannin linjaa ole kuitenkin. Hamsteri järsii hinnat ja tuossa on tämä ratikka grilli. Sehän on pelkkä ratikka tyhjänä ja sitten tuossa grillistä saa ruokaa. On siinä istuman paikka näköjään, mutta tuolejahan ei tietenkään ole tähän aikaan vuodesta. Siinä on joku, mikähän toi, en tiedä. Onko se merkitys? Onhan noita autoja. Hesburgeri on muuten tässä samassa. Kyllä tässä Parkanossa näitä palveluita ainakin tässä kohti on ihan ok. Ja tosiaan ST1 muuten, eikö se olekaan selli enää? Miten mä muistan, että se olisi ollut selli, mutta... Joo. Halpahalli, joo, Parkano tulee ainakin tässä ajeltua tänään aika hyvin, että... Olkaahan tarkkana arvoisat katsojat. Tuolla on Tokmanni tuolla takana vielä. S-Market tuli tuossa myös. On tässä kyllä aika komeet palvelut tässä Parkanossa. Katsotaan mitä tässä toisella puolella löytyykö täältä vielä lisää palveluja. Tästähän mä äsken tulin, mutta mennään sitten tuolta sitten. Keskustaa kohti. En tiedä paljonko Parkanossa on asukkaita. Katsoja-arvoissa voi kouklettaa sen. Siitähän se selviää sitten. Siellä on keskusta. Tää liikenneympyrä kiertää. Harmi tää sade, mutta ai niin mun piti olla ruikuttamatta siitä. No, on lähinnä. Parkanon tie on nyt ja keskustaa kohti. Siinä on järvi. Settlementti. En ole koskaan tainnut tästä muuten ajaa, että tää on siinä mielessä mulle yhtä uusi kuin teille, jotka ette ole täällä liikkuneet. Autogrilli olisi siinä. Sitten tässä on näitä liiketiloja. R-kioski on täällä. Oma säästöpankki, silmäasema. Ja Rajan hovi.
Kirppis. Tää on vähän niinku hiljaisempi tää niinku varsinainen keskusta, mitä oli toi, missä oli noita palveluita enemmän. Vanha, mikä toi prenkkari tosiaan. Osuuspankki. Kebab-pizzaa. Sitä nyt löytyy joka kylästä. Kunnon liike on siellä. Tässä on kyllä huonosti tässä keskustasta palveluita. Siis kauppoja. Mitäs toi taksi tossa oikein örvistelee? K-Nouto on tuolla. K-kauppa, K-market. Tästä ykkönen tässäkin. Ja K-supermarket. Joo, eiköhän siinä ollut Parkanoa nyt ihan riittävästi. Kiitoksia kaikille, jotka jaksoitte katsoa.